Tervetuloa seuraamaan B. Brownin Surcan Safety 2 laskimoporttineulan pistosohjausta. Surcan Safety 2 turvaneulat ovat erikoishiottuja Huber-neuloja. Ne soveltuvat kaikille laskimoporteille. Varaa kaikki tarvittavat välineet pistämistä ja lääkkeenantoa varten etukäteen valmiiksi. Ota tuote pakkauksesta ja suorista letku. Täytä neula ja letku 0,9% keittosuolaliuoksella. Sulje klipsi. Tarkista ihon kunto pistospaikan ja katetrin kohdalta. Desinfioi pistosaluetta ympäröivä iho huolella. Noudata sairaalan ohjeistuksia. Voit kiinnittää pohjalevyn uudelleen paikalleen siivekkeiden alla olevan klipsin avulla. Nosta siivekkeet ylös ja tartu tukevalla otteella siivekkeistä. Näin ehkäiset pohjalevyn liikkumisen ennen pistoa. Varo sormien osumista pohjalevyyn. Poista neulansuoja toisella kädellä. Varo, ettei pohjalevy irtoa pidikkeestä tämän vaiheen aikana. Jos pohjalevy irtoaa tahattomasti, kohdista ja kiinnitä se uudelleen kiinnityspidikkeeseen. Älä käytä neulaa, jos se kontaminoituu. Tunnustele portin sijainti. Pidä tukevasti kiinni portista peukalo etusormiotteella. Pistä neula kammioon kohti suorassa porttiin nähden, kunnes tunnet kammion pohjan. Pohjalevyn pehmuste asettuu ihoa vasten. Tarkista neulan sijainti ja portin toiminta aspiroimalla verta ja huuhtelemalla portti sairaalan ohjeiden mukaan. Kiinnitä neulan siivekkeet teipillä ja käytä läpinäkyvää steriiliä kalvoa kiinnittääksesi neulan paikoilleen. Neulan ja porttialueen päälle käytetään sairaalan ohjeistuksen mukaisia sidoksia. B. Brown suosittelee käyttämään läpinäkyvää sidosta koko neulan ja porttialueen päällä sekä kiinnittämään neulan siivekkeet ja letkun erillisillä teipeillä, ehkäisten näin letkun taittumista. Surcan Safety 2 neulan poistaminen. Tartu kiinni neulan siivekkeistä ja paina samalla toisella kädellä neulan pohjalevy ihoa vasten. Vedä siivekkeistä ylös, kunnes vihreä merkki ilmestyy näkyviin. Saatat myös kuulla klik-äänen. Vihreä merkki kertoo, että turvamekanismi on kytkeytynyt päälle. Näin voidaan välttää pistotapaturmat. Vältä pistotapaturma. Hävitä neula pistosjätteiden mukana sairaalan ohjeita noudattaen. Surcan Safety 2 laskimoporttineulat ovat korkeapaineinjektion kestäviä 325 PSI sekä magneettiyhteensopivia. Oheisesta taulukosta löydät tuotenumerot, koko, G sekä pituusvaihtoehdot. Koko G valitaan annettavan infuusion viskositeetin mukaan ja neulan pituus, millimetriä, potilaan koon mukaan. Laskimoporttineula on vaihdettava 7 vuorokauden välein tai tarvittaessa useammin.